Bö, nyt ollaan tultu tänne Jyväskylän kupeeseen, mutta missä me nyt ihan tarkalleen ollaan? Me ollaan Laukaan kunnassa Vihtavuoressa Vuonteella. Ja tää on niinku tämmönen vanha navetta, eikö se ole? Tää tila on entinen sikala, mutta sitten tosiaan sen jälkeen tässä on ollut avovankila. Aha. Täällä on ollut tässä tilassa mun mielestä metallipaja. Ja nyt tehdään sitten sähköveneitä. Kyllä. Ja me ollaan tuolla nähtykin jo, Jaakko, tuolla Electric Weekendissä ensimmäisen kerran päästy vähän veneillekin. Sähköt kotiin fossiilisilla ei paljon lämmitä, paitsi ilmastoa. Scanofficen aurinkopaneelit lämmittää mieltä ja lompakkoa. Vakuutukset kesäautoille, käyttöautoille, lapsille, kodille ja kaikelle muulle tärkeälle osoitteesta pohjantähti.fi/Keski-Suomi. Nyt tultiin katsomaan, että miten näitä veneitä tehdään ja mitä on tulossa ja mikä on niinku se historia myöskin. Kyllä. Kauan sä oot nyt tässä ollut? Nämä tilat on ollut mulla nyt 2,5 vuotta ja yritys on reilu 3 vuotta vanha. Täyspäiväisenä mä oon tässä tehnyt nyt 1,5 vuotta. Joo. No, mistä lähti nyt sit idea alkaa tekemään veneitä? No se on nyt lähtenyt varmasti ihan lapsuudesta, että isäni rakenti veneen silloin kun mä synnyin, semmoisen 8-metrisen teräsveneen ja sillä sitten tietysti koko lapsuus tuli veneiltyä ja 6-vuotias kun olin, niin isäni rakenti isovelille ja mulle se vesimäkärän tekniikan maailmanpiirustusten mukaan. Ja siis oliko se moottorivene vai purjevene? se oli moottorivene ja itse asiassa se moottori on mulla tuossa lattialla. Aha, okei. Mä oon 34 vuotta ajellut tuolla moottorilla vanha 2 tahtia. Se on edelleen käytössä. Okei, no niin. Vene lahos jossain vaiheessa, se kuopattiin. Mutta sitten jossain vaiheessa tosiaan tajusin, että näitähän voisi ruveta tekemään ammatikseen ja sitten hain tuonne Ikaalisten käsi- ja taideteolliseen kouluun puuveneartesaanipuolelle ja pääsin sisälle ja olin itse asiassa viimeinen oppilas, joka sieltä sitten valmistui. Ja sinä päivänä kun koulu alkoi, niin päätin, että sen jälkeen kun olen valmistunut, niin perustan yrityksen ja rupean tekemään mahonkisia moottoriveneitä. Joo. Mutta se nyt sitten vähän venähti. Meni noin 13 vuotta siinä. No ei ihan, 10 vuotta meni siinä eri hommissa pääasiassa rakennusalalla. Ja eräs sunnuntaipäivä ystäväni soitti mulle sitten, että ootko kotona? Mä että olen. Hän tulee käymään. Se tuli ovesta sisään ja sanoi, että no niin Jaakko, että nyt perustetaan yritys. Ja sitten siitä sai niin kuin Jade Boats alkunsa. Tosiaan alkuun oli tavoitteena tehdä mahonkiveneitä isolla bensamoottorilla, semmoisia riva-tyyppisiä, mitä on ollut James Bondissa ja Indiana Jonesissa. Mutta sitten kun aika meni eteenpäin, niin sitten tajus, että ehkä tämä nyt ei olekaan se tämän päivän juttu enää. Ja sitten taas, jos puuveneitä tekee, niin se on vähän haastavaa tehdä siitä sitten oikeasti kannattavaa liiketoimintaa. Niin sitten mä rupesin miettimään muita materiaaleja. Ja sitten menin Puppolan sukselle töihin jossain vaiheessa ennen veneen rakennusta ja siellä sitten tutustuin eri materiaaleihin. Eli jätkät on käyttänyt pellavaa ja hiiltä ja kaikkea mahdollista suksien välissä. Niin sitten mä hiffasin, että hei, pellava. Et siitä ei ole vielä veneitä tehty, tehdään pellavasta. Sitten löysin suunnittelijan siihen ja ruvettiin piirtää semmoista 7,5 metristä venettä. Ja tässä se nyt sitten on. Ja tää on nyt 3 metriä. Mitä tää on? Tää on 3,6. Eli homma meni silleen, että tavoitteena oli tehdä ensin se iso vene, mutta sitten kun materiaalit oli pellava ja korkki, niin tultiin tulokseen, että ehkä niitä kannattaisi kokeilla johonkin vähän pienempään projektiin ensin. Ja sitten syntyi täysin sivutuotteena tää pikku kavaa 350. Ja tää on tosiaan ensimmäinen, eli tää on periaatteessa numero 0, koska tätä ei ole edes sertifioitu. Mutta pohja on tässä sama kuin kaikissa noissa muissa veneissä. Joo. Kansi ja sisärakenteet on puuta. Ja tämä valmistui helmikuussa 2023 venemessuille. Joo. Hirveä kiire oli siinä. Sain tammikuun 8. päivä muistaakseni muotin valmiiksi pohjaan. Ja sitten elämäni ensimmäisen alipaineinfuusion suoraan tähän veneeseen aikamoisella riskillä. Se onnistui. Ja sitten kannet siitä ja messuilla oltiin silloin ja palaute oli hyvää ja siitä se sitten kaikki sai lähtönsä. No mitkä tämän niin sellaiset speksit, kun mä en tiedä veneistä yhtään mitään. Mä tunnistan niin optimisti jollain ja siinä sitten melkein onkin Siljalainen tai Viikkari. Mutta
speksit, no ehkä lähdetään siitä liikkeelle, että mihin tämä on suunniteltu, niin tender-käyttöön ja sitten piknikveneilykäyttöön. Ja mikä on tender-käyttö? Tender, jos sulla on iso jahti ja sitten kun tämäkin on 3,6 metriä, niin puhutaan oikeasti jo plus 13 metrisistä veneistä. Joo. Niin yhteisveneeksi niihin, että sä voit nostaa se uimalaudalle tai sitten sinne katolle. Se oli niin kuin yksi suunnittelun lähtökohta. Ja toinen sitten semmoinen päiväveneily, piknikkäyttö. Kun vene on pieni ja kevyt, se on helppo traileroida. Ja kun se on täysin äänetön, kun se on sähkö, niin se on erittäin miellyttävää. Niin kuin siinä Electric Weekend-videossa kuvattiin sitä, niin huomasit. Joo. Mutta siis totta kai kyseessä on pieni vene, 3,6 metriä pitkä, 1,5 leveä. Painaa noin 140 kiloa kaikkineen. Siinä on kannettava akku. Saadaan myös kiinteä akku sinne, jos haluaa. 140 kiloa, se kyllä on todella kevyeltä kuulostaa. Se on runko, ei paina kuin noin 100 kiloa kaikkineen. Tää vene on tosiaan täyspellava pohjalla, mutta noissa kaikissa muissa tuotantoveneissä sitten niin mä käytän myös lasikuitua. Ja Joo. se on ihan sen takia, että se on ekologisempaa. Aha. Mikä kuulostaa ehkä vähän erikoiselta, mutta se imee niin paljon vähemmän hartsia ja sitä tarvii käyttää vähemmän kuin pellavaa. Okei. Niin kokonaisuudesta tulee ekologisempi ja sitten kestävämpi. Ja pellavaa käytetään sitten niissä osissa, mitkä näkyy. Joo. Ja sehän on äärimmäisen mukava materiaali käsitellä. Katsotaan kohta sitä lisää, kun käydään tätä prosessia läpi. Niin. Joo. Mutta tämä on tosiaan nolla protoa ja tämä toivottavasti tulee olemaan aina showroomissa, sit kun semmoinen joskus on ja mistä kaikki sai lähtönsä. Ja tämä on mun suosikki edelleen, että niin. Tässä on puuta enemmän kuin muissa ja kuitenkin sydämeltäni on puuvenemies, vaikka tosiaan nyt komposiittiveneitä teenkin. Niin. Ja huomiota herättävä kampe. Ja onko tämä nyt sitten mahonkia? Se on sapelimahonkia. No niin. Siinä on mukava semmoinen syykuvio ja sitä ei ole edes petsattu millään. Se on epoksoitu ja sitten se on lakattu ruiskulla. Se oli ensin kiiltävällä lakalla ja sitten viimeiseksi mä vein siihen vielä mattalakan pintaan. Niin Joo. se on vähän jotenkin vielä arvokkaamman näköinen, kun se ei kiiltele liikaa. No miten tällaista niin kuin sitten hoidetaan? Tai voiko tätä edes jättää ulos? Voi jättää. Voi jättää. Se on epoksilla käsitelty ja sitten lakattu niin moneen kertaan, että se kyllä kestää hyvin vettä. Ja se ei elä samalla tavalla kuin niinku massiivipuu. Niin sen takia sen pystyy sitten 2 komponenttilakalla lakkaamaan. Mutta totta kai jossain vaiheessa, jos siihen tulee jotain kolhuja, että se menee sitten sinne niin kuin epoksin tai lakaa alle, pääsee vesiin, niin kyllähän se sitten lähtee siitä kesimään, niin sitten vaan hiotaan ja lakataan uudestaan. Joo. No miten sitten se tekniikkapuoli? Sehän tietysti kiinnostaa. Sehän meitä kiinnostaa, joo. Eli mä käytän E-Propulsionin bodimoottoreita. Ja mitäs nyt on siis bodimoottori? Vilkasta tänne alle. Ja siellä näkyy se moottori. Joo. Eli se on suoravetomoottori, siinä ei ole mitään vaihteistoja. Se ottaa jäähytyksessä suoraan vedestä, niin se tekee siitä todella hiljaisen. Joo. Ja ne tulee tehtaalta kiinteinä, mutta mä tein siitä kääntyvän. Ja se kääntyy aika paljon, niin tää pyörähtää tosi kivasti tää vene sitten paikallaan. Eli se mikä tekee näistä myös helppoja käsitellä, niin on tosiaan tää akku, että tää painaa 8,7 kiloa, kelluu. Niin tän voi sitten napata lataukseen ihan mihinkä haluaa. Ja paljon siinä on kilowattitunteja? 1,3. Ja tosiaan tää runko on suunniteltu kevyt kulkuseksi ja sitten kun se on kevyt vene, niin se ottaa noin, sanotaan, että 200-300 wattia tunnissa, niin on hyvä matkavauhti ja se on semmoisen 3,5 solmua. Ja mitä se on kilometrein tunnissa? Se on 6 kilometriä, vähän vajaa 7 kilometriä tunnissa. Niin jos sitä vauhtia ajaa, niin sitten tälläkin ajat sen 5 tuntia. Sitten tietysti näitähän mahtuu useampi kyytiin. Niitä voi ottaa vaikka 3 kappaletta. Joo. Ja sitten taas jos vauhtia pudotetaan, niin aina pääsee pidemmälle. Ja moottorissa maksimiteho on 1000 wattia, niin sitä ajetaan sitten se tunti 20 minuuttia. Joo. Ja silloin nopeus on 5 solmua, eli noin 9 kilsaa tunnissa. Eli nopeuden lisäys on tosi pieni ja virtaa kuluu ihan älyttömästi. Eli sama jos vertaa sähköautoihin, niin ajatko 50 vai 200. Niin. Monta henkeä tähän nyt sitten niinku Se on sertifioitu C-kategorian 3 hengelle. Eli C-kategoria tarkoittaa sitä, että alle 2 metrin aallokossa voit ajaa 3 päälle. 250 kiloa siinä on kantavuus. En lähtisi itse 2 metrin aallokkoon, mutta sillä saisi mennä. Olen mä sillä kelissä ajanut ja ei ole kyllä pelottanut ikinä. Että se on kuitenkin aika leveä pituuteen nähdä vene, niin se on tosi vakaa. Joo. Ja sitten keula on terävä, niin pienet aallot se leikkaa kivasti. Ja
Se kelluu kuin korkki tuolla, kun siellä on korkkiydin. Niin. Ja se on uppoamaton sitten, että jos nyt jostain syystä sattuisi täyttyy vedellä, niin se ei kyllä pohjaa mene. Mutta sitten jos haluaisi, niin kyllä me voidaan sertifioida se D-kategoria, mikä tarkoittaa heti 4 henkeä. Eli se on niin kuin semmoinen soutuveneen luokka. Mm-hmm. Sisävedet ja suojaiset vedet. Joo. Et se, kuka tämmöisen ostaa, niin eihän se nyt sitä avomerikäyttöä osta. Niin. Rannikollehan se tulee. Onko tämä nyt se vene, mikä oli siellä Voikoskellakin? Tää on se vene, joo. Tää esiteltiin helmikuussa venemessuilla ja tää on tämän kesän ollut esittelykäytössä. Joo. Nyt mä teen siihen pikku fiksiä ja sit se lähtee asiakkaalle. Ja tässä on nyt itse asiassa vielä vanhemman veneen istuimet. Nää ei oo oikeet tähän, mä löin vaan nyt paikalleen, kun se tuli tähän. Ja tuolla ottaa kassissa uudet tähän. Eli onko tää nyt lasikuituu sit suurin? Itse asiassa tää on vielä täyspellava. Okei. Okay. Joo. Ja se mikä taas tässä eroaa tuohon äskeiseen veneeseen, niin täällä on korkkiydin. Siellä oli balsa ja kierrätetty muovi. Joo. Ja tässä on sitten korkki, niin tää on äärimmäisen hiljainen tää runko. Ja sen eron oikeasti huomaa ajaessa. Okei. Okay. Ja tässä on myös eroja tuohon edelliseen tietysti kaikki kansirakenteet ja sitten tää ohjauspulpetti nyt on viimeisin muutos, minkä mä tein itse asiassa maaliskuussa. Tää on niin kuin tuotantomalli. Joo. Ja sertifioitu malli. Voiko kysyä, että monta näitä on mennyt? Tai? On niitä mennyt. Sanotaan, että saisi mennä enemmänkin, mutta kohta menee 10 täyteen. Okei. Okay. Kyllä niitä rupeaa liikkumaan, Joo. mutta ainahan kauppa saisi olla vilkkaampaa. Niin, totta kai. Varsinkin tämmöisenä aikoina ilmeisesti nyt on aika hiljasta ollut vähän joka alalla. Niin. Mutta pääasiassa siis ulkomaille. Suomeenhan näitä on mennyt vähemmän kuin ulkomaille. Okei. Okay. Se mulla oli heti alussa tavoitteena, että suoraan vaan niin kuin kansainvälistä kauppaa ja vientiin tavaraa. No käyt sä sitten jossain kansainvälisillä venemessuilla myös? Joo, ensi vuonna enemmänkin. Tänä kesänä mä kiersin aika paljon Suomessa. Norjassa kävin messuilla tänä kesänä, mutta ensi vuonna sitten enemmän. Et mä koitan pistää minimiin Suomen reissut ja aina vaan ulkomaille, kun mitenkään mahdollista. Niin. Siellä on paremmat markkinat. No nyt sitten kun tulee se lasikuituvene, niin tuleeko siihen tää pellava kumminkin kylkeen niin kuin tässä? Tulee, joo. Eli se näkyvä pinta on aina pellavaa. Et se on vähän niin kuin tuotemerkki tai tommonen tunnistettava piirre. Juuri näin, joo. Ja se on hienon näköinen, kun se on luonnonkuitu näkyy siellä, niin siinä on myös vähän värieroja ja voi olla vähän irtokuituja sun muita, niin periaatteessa jokainen vene on uniikki. Joo. Ja tässä tosiaan on jalavakannet. Samasta lankusta tehdään toi ratti ja fleksitiikkilattia. Kannet saa myös fleksitiikistä, jos haluaa. Mikä on fleksitiikki? Fleksitiikki on semmoista vähän niin kuin kumimaista tiikkiä. Mutta onko se niinku oikeeta puuta? Ei ole. Mä hain samplet tosta. Niin. Eli tästä näin fleksitiikkiä on tosiaan lattioissa tai sitten kansissa. Suomalainen tuote. Joo. Ja niin kuin näet, niin se näyttää puulta, mutta se on niin kuin kumia. Joo. Värisävyjä on vähintäänkin riittävästi. Okei. Mutta sitten myös tykkään käyttää puuta. Mutta siinä on nämä raidatkin aina valmiina jo. Joo, nekin värisävyt sitten valkoista tai mustaa. Okei. Ja sitten pystytään tekemään myös Jade-logoa vaikka tai mitä tahansa muuta logoa. Mutta puuta tykkään käyttää, niin jos asiakas haluaa, niin sitten tehdään puukannet. Niin lähteekö tämä vene nyt sitten ulkomaille vai? Tämä jää Suomeen. Tämä jää Suomeen. Joo. No mikäs siinä vieressä on sitten joku? No tässä on nyt sitten... Siis me vielä sellainen taustatarina, niin me ollaan yritetty kuvata tätä videoa niin kuin varmaan kuukauden ja aina on ollut huono sää. Joo. Tai sitten sä sanoit jossain vaiheessa, että on uusi vene tulossa, niin onko tämä nyt se uusi? Kava 350 perämoottoriversio on tässä. Tää on proto ja ton bodimoottorin ongelmahan on se, että kun se moottori on aina tuolla pohjassa. Joo. 37 senttiä pitkä, niin siinä on silloin noin puoli metriä syväystä tuossa veneessä. Joo. Ja sitten taas ihmiset myös tykkää perämoottoreista, niin nyt tehtiin tämmönen versio, mihin sitten saa laittaa itse oman moottorin tai te ostaa meidän kautta E-Propulsionin tuotteita. Tässä on yksi upea uusi tuote, E-Propulsionin E-Light. Tää paino noin 7 kiloa, täällä on akku sisällä, eli se on sitten näin helppo, se pudotetaan tuohon paikalleen. Ja se on valmis vai? Se on valmis ja tässä on vielä jatkokahva noin. Tuosta saadaan korkeuden säädöt ja sitten tappokatkaisija paikalleen ja virrat päälle.
Sitten meillä pitäisi lähteä siellä näin. No toi on kyllä aika kompakti paketti, jos tuohon menee kaikki. Ja tässä on teho 500 wattia, mutta tämä vene kulkee jo 150 wattilla mukavaa semmoista 5 kilometrin matkavauhtia. Ja nyt tässä on sitten se, että kun tullaan rantaan, niin nostetaan kone ylös, niin sitten pohjaa ei jää mitään. Niin sit voi vähän matalammastakin vedestä lähteä. Tai... Just näin. Ja sitten kun päättää veneilyn, niin missä vene nyt onkaan parkissa, niin tuosta napista kiinni ja moottorin mukaan, niin kukaan ei vie sitä. Joo. Ja sitten se ladataan kotona. Mitä tuolla oli niinku sit range, jos tällä sitä viittaa? Kyllä sillä yli 10 kilometriä pääsee. Et siinä on 378 wattituntia akkua vai 368. Niin kyllä sillä 3 tuntia ajaa sitten sitä 378. 3 tuntia sillä 150 wattilla. Tietystikään vauhti ei ole kovaa, mutta ei tämmöisellä veneellä kiire oikein pian ollakaan. Niin. Kovempaa se menee kuin soutamalla. Niin. Ja teidän kautta saa sit noita moottoreitakin, jos Joo, kyllä. Meidän haluaa kautta saa omaan ostettua. soutuveneeseen tommosen. No se on itse asiassa, jos soutuveneeseen ostat, niin sitten Electric Marine Suomesta. Okei. Mutta näihin meidän veneisiin niin tietysti meidän kautta. Joo. Ja sitten taas tämä vene, niin tässähän on äärimmäisen hyvät säilytystilat. Siellä on kylmälaukulle tai mille tahansa tilaa. Ja sitten täällä on tyhjää tilaa keulasta perään asti. Siellä on sama homma. Siellä on nyt jonkun verran pelastusliivejä ja satamapeite. Ja sitten taas vielä tää takaistuin, niin No, siellä on todella sinne paljon. notkempi tyyppi menee yöpymäänkin. Oot sä siis itse ollut siellä? No itse asiassa mä oon yrittänyt, kun näissä veneissä, missä on kiinteä moottori, niin se pitää kuitenkin asentaa se moottori joo, sinne. Niin pitää mä oon muutaman ryömissä. kerran jäänyt jumiin silleen tuohon väliin, niin meinaa iskee paniikki, kun ei pääse pois siltä. Niin vähän rupeaa olemaan liian vanha näihin. Niin. Mut joo, tässä on tosiaan uusi malli. Tää on proto, mutta tuotanto alkaa tästäkin nyt kevät-talvella. Miten sitten hinnat noin suunnilleen, että missä nurkissa pyöritään? Mä puhun aina alvittomista hinnoista, koska pyrin myymään ulkomaille, niin tää on pikkusen alle 14 000 euroa. Joo. Tässä on silloin alvillisena, onko se 17 taitaa olla. Ja sitten 18 500 on toi bodyversio. Joo. Ja siinä on mukana sitten molemmissa tietysti istuimet ja satamapeitteet ja saa valita noin fleksitiikit kanteen ja lattiaan ja puukansista vähän ekstraa. Joo, mutta siis moottorit ei kuulu. Ei kuulu, tohon kuuluu moottori, tähän ei kuulu moottori. Joo. Toi pieni moottori on, onkohan se 1100, 1200 euroa, 1150 euroa verolla. Joo. Mutta sitten tähän saa myös ton 1 kilowatin, missä se oli se akku katsottiin aikaisemmin, niin semmonen, missä se on päällä tossa. Niin. Se on sitten vähän arvokkaampi. Vähän päälle 2000 euroa verolla sen hinta. Joo. Niin sillähän pääsee sitten tosi kauaksi. Joo. No mitäs näitä nyt sitten tehdään? No niin, mennään tutustumaan siihen. Lähdetään ihan vaiheelta. Eli venettä kun lähdetään rakentamaan, niin ensinhän tietysti pitää leikata kuidut. Joo. Ja tässä nyt on esillä käytännössä materiaalit, mistä veneet tehdään. Eli tässä on pellava kuitu. Se on tosiaan siinä kyljessä näkyvänä. Sitten on lasikuitua. Ja sitten ydinaineena on tosiaan tää korkki. Mulla nyt on tämmönen laaseri, millä mä pystyn leikkaamaan kaikki. Eli mulla on kuvat koneella DXF:nä ja sitten ne siirretään laaserille ja se leikkaa sitten oikeasti mittatarkkaa kuitua ja ydinainetta sieltä. Ja sitten ne hyllytetään. Sen jälkeen lähdetään sitten tonne muottiin. Siis miksi ne hyllytetään? Että ne on helppo ottaa sieltä. Se on siis, esim. Jos puhutaan tästä kannesta vaikka, niin mitähän mä sanoisin, tässä on niin monta, onkohan tässä 100 osaa kuidunpalaa. Joo. Niin pakko ne jotenkin laittaa järjestykseen. Eli sitten mennään muotille. Mulla on täällä nyt ensi viikolla teen 1 kannen, niin muotti on tietysti kiilotettu, puhistettu ja sitten siinä on irrotusaineet ja irrotusvahat. Siihen ruiskutetaan keelkoutti ja sitten sen jälkeen siihen aletaan kiinnittämään noita kuituja niin sprayliimalla. Okei. Eli vaan silleen, että ne pysyy paikallaan. Joo. Tulee ensin ulkokerros, sitten tulee ydinaine ja sitten niin kuin sisäkerros.
Ja sitten sen jälkeen se säkitetään. Ennen sitä laitetaan sinne hartsinjohto ja kautta irrotus, tämmönen kalvo. Ja sitten sinne vetään spiraalit, josta se hartsi menee. Ja sitten sen jälkeen se säkitetään tämmöisellä säkitysmuovilla. Ja sitten sinne imetään 1 bari alipaine. Tässä mulla on alipainepumppu. Ja sitten kun siellä on se 1 bari alipaine noin, niin sitten sinne hartsinjohtospiraaliin on letku sieltä, niin se tökätään ämpäriin, jossa on hartsia. Ja sitten se itse imee sen hartsin kaikkialle, mihin se pystyy käytännössä menemään. Joo. Eli siinä ei käsilaminointia ole. Joo. Niin silloin säästetään materiaalissa ja siitä tulee tosi tiukka ja tiivis Eli sun paketti. ei tarvitse silloin rullata sit missään vaiheessa? Ei, joo. Tässä on itse asiassa skin coatti. Tiettyihin kohtiin mä vedän skin coatin ennen kuin mä teen sen alipaineinfuusion, mutta en kaikkialle. Ja tässä on nyt niinku se kannemuotti vai? Joo, tässä on kannemuotti. Ja täällä on sitten kulmia aika paljon. Ja niin kuin näet, niin siinä on aika monta niin kuin yksittäistä palaa. Niin, no joo. Sitten limitykset tulee vielä niin kuin noihin muihin kerroksiin. Ja Paljon sanoit, että niitä oli 100? se oli veikkaus siis. Joo. Siinä on useampi kerros ja tosiaan näitä, niin on niitä monta. Ja kaikki ensin vaan sprayliimalla paikalleen ja tosiaan siinä on se kiva, että kun sulla ei ole sitä hartsinkas läträämistä ja käsilaminointia ja sitten sulla tulee aina niin kuin samanlainen tuote. Se ei mene aina saman verran hartsia, mitä sinne pystyy menemään. Joo. No kauan siinä menee niin kuin ajallisesti tässä? Se on noin tunti menee siinä infuusiossa. Mut kun sä oot No se vähän riippuu tietysti. Kyllähän siihen menee päivä, aika. viikko. Ei viikkoa mene, mutta kyllä siihen muutama päivä menee. Jos leikataan ja sitten laitetaan ja sitten säkitetään. Mutta siis missä sulla on sitten se toinen puoli muottia, se pohja? Se on tuossa yläkerrassa, siellä on välivarasto. Mä otin tän nyt tähän, kun mä ensi viikolla teen tällä 1 kannen ja sitten mä käyn hakemaan sen pohjan. Ja sitten kun saan tosiaan nämä ylimääräiset veneet pois täältä, niin kuin tuo nolla ja protot sun muut, niin sitten on taas tilaa rakentaa. Ja sitten kun se on alipaineinfuusio on tapahtunut, sitten se uunitetaan, käytetään siellä lämmöt vähän korkeammalla. Missä sulla se uuni on? Mulla on semmoinen Finfoami-uuni. Okei. Levyistä tulee vaan semmoinen ja sitten isoilla puhaltimilla. Ja sitten sen jälkeen se napataan sieltä irti ja sitten siitä avataan luukut, tehdään valoille reijät, kaikki mitä on, pollareiden paikat ja sitten mennään maalaamaan. Joo. Eli mä maalaan kaikki rungot vielä. Ja onko sulla tää maalaamokin? Tossa on maalaamo. Mulla on ton Puuppolan suksen kanssa yhteinen maalaamo tossa. Joo. Ja sitten kun tosiaan on pohja, kansi, molempiin tehty samat asiat, niin sitten sinne lyön kellukkeet sisälle ja sähköt valmiiksi kaikki yhteen ja sitten ruvetaan pistään kaikkia loppuja palikoita paikalleen. No kauan siinä koko hommas menee? Tällä hetkellä mulla menee pikkusen vajaa kuukausi yhteen veneessä. Joo. Ja tässä kun pikkusen kehittää vielä asioita, niin 2 kappaletta kuukaudessa kyllä niitä saa tulemaan sitten. Tässä on itse asiassa, kun tehdään se läpivienti tuolle bodymoottorille, niin piti kehittää siihen jotain. Niin nyt on sitten Jigi alumiinista. Eli mä teen senkin alipaineinfuusiolla sen läpiviennin. Tässä on käytännössä Stefalle paikka ja sitten liukulaakerit tulee vielä tosiaan siihen valmiiseen kappaleeseen. Niin tosta tulee läpipultti, siellä on tiivisteteipit välissä. Sitten siihen tulee keelkoutti, pyöritellään kuidut siihen sprayliimalla kiinni. Sitten tähän sama homma alipainesäkki päälle ja infuusiolla teen tämänkin. Sitten kun se on kuivanut, koko homma pakkasee, pultti irti, niin sitten se lähtee sieltä. Okei. Niin Alumiini kutistuu niin paljon. Niin, joo. Ja tässä on sitten kojettailun muotti. Eli kun siinä on kaarevuuksia silleen molempiin suuntiin, niin piti tehdä 2-osainen muotti sitten siihen. Oho, sekin on vähän pölyttynyt nyt. Sinne aineet ja sitten se nykästään vaan irti. Joo. Eli mä oon tehnyt itse kaikki muotit myös näihin veneisiin. Pohja, kansi ja kaikki mitä nyt onkaan. No mitäs sitten tulevaisuus? Minkälaiset suunnitelmat on tulevaisuuden suhteen? No itse asiassa nyt on tulossa pieni vene, tai oikeastaan 2, vähän jopa pienempi kuin tämä nykyinen. Mutta se on sitten taas bensamoottorilla ja aika nopea kulkunen. Eli siihen tulee 90 hevosvoimainen jettimoottori. Ja se on siis pelkästään tender-käyttöön suunniteltu sitten. Mutta sitten taas sen jälkeen, niin tässä on
Voin vähän vilauttaa kuvia. No niin, nämä on aina parhaita, kun päästään vähän kurkkiin tulevaisuuteen. Tää on tulossa. Jotain tosi salaista. Tää on salaista. Eli 7,5 metrinen Day-cruiseri on tulossa. Se on myös suunniteltu sähkölle, mutta sitten mahdollisuuksien mukaan, tai oikeastaan asiakkaan toiveiden mukaan, niin voidaan käyttää myös muita vaihtoehtoja. Joo. Ja tässä on sitten sama homma, että ensin pitää tehdä muotit. No joo, niitä mä en tee sitten itse. Että nyt tarttis tähän 2-3 asiakasta ainakin, että kannattaa ruveta edes protoa tekemään sitä. Joo. Se on niin kallis projekti. Että kuitenkin sen verran pienellään vielä tämä bisnes. Että... Mutta onko tuo niinku samantyyppinen tällainen, miksi nyt sanotaan, että se ei lähde niinku liukuun vai? No sen saa kyllä liukuun. Sen saa liukuun. Kyllä, just näin. Ja se ei itse asiassa edes tarvii hirveästi sähkötehoa, että se nousee liukuun. Että pohja on suunniteltu silleen. Mutta odotan kovasti, että pääsen tätä tekemään ja tästähän kaiken piti lähteä liikkeelle. Niin, eli nyt sä alat lähestyä sitä unelmaa. Tässä on kikkaitu noilla pienillä veneillä välissä. Mutta tähän tosiaan ne muotit, niin ne on tilattava ja puhutaan niin isoista summista rahaa, että tarvii nyt vähän kauppaa ja asiakkaita myös tuolle veneelle. Eli tästä voi kysellä kyllä kanssa multa sitten lisää tietoja. Ja vielä on tietysti se hyvä vaihe, että pystyy myös vaikuttamaan noihin kuviin. Oletko sä suunnitellut tai tehnyt nämä kuvat vai onko sulla? Mulla on ammattipiirtäjä. Visiot lähtee multa ja sitten yhdessä tätä pyöritellään. Ja kyllä mäkin osaan piirtää tuolla rinolla, mutta en ole hirveän taitava kuitenkaan. Toivotaan, että tuota päästään kuvaan jossain vaiheessa. Ei ensi vuonna vielä. Ei vielä ensi vuonna. Electric Weekendi 26. Ja kyllä siis aivan varmasti nyt tulee se bensajettiversio, niin kyllä mulla sähköjettikin tulee jossain vaiheessa. Joo. Onhan se ihan selkeä homma, että haluaa niitä veneitä tuoda maailmalle. Kun sä oot nyt paljon kiertänyt näitä tapahtumia, niin miten yleensä sähköveneet otetaan vastaan? Vähän vaihtelevasti. Tietysti varsinkin kun sähköautotapahtumissa käynyt, niin siellähän se ymmärretään heti se homma. Mutta sitten taas esim. Venemessuilla helmikuussa oli silloin niin vähän skeptistä porukka, mutta sitten taas tuolla uivilla venemessuilla elokuussa niin noin 100 ihmistä kävi ajamassa tai ton veneen kyydissä. Niin sitten ne hiffasi, että tää voi olla tämmöistä tää veneily, että miten tää on näin siisti, kun tästä ei lähde mitään ääntä. Joo. Tää on näin pieni, mutta tää on silti vakaa. Niin kyllä lähes kaikki tuli hymyillen takaisin. Että kun toi on semmonen vene, että se pitää kokea, että sä ymmärrät sen. No vähän niin kuin sähköautokin. Just näin. Se on parasta, kun sen pääsee itse kokeilemaan. Että kyllä tää vähitellen tässä maailma lämpiää myös näille muille energioille näissä hommissa. Joo, tossa mulla on toi Jetin pohja, niin sitä mä katsoin, onko siitä mä 3D-skannataan se, niin saadaan sitten... Mutta siis tuleeko se tohon samaan veneeseen? Kanteen, joo. Pohja tulee alumiinista. Että se tehdään ihan... No oikeastaan alumiinista sen takia, että sit se kestää sitä tehoa ja sit se kestää myös sitä, että sä voit ajaa vaikka... Kivillekin. Niin, koske ylös. Tai sitten kun rantaudutaan tenderveneellä, voit ajaa sen keula hiekkaa ja vetää sitä siihen. Mutta siis takia... muuten sama kuin toi, sama kokoinen muoto. Joo, samalla kannella pyritään tekemään. Joo. Siihen pienempään, se on siis 3,15 pitkä ja 90 hevosvoimaa, niin se on varmasti aika hauska vehe, niin sitä joudutaan pikkusen muokkaamaan myös sisätilaa, että me saadaan se tekniikka mahtumaan tonne. Mutta design on sama ja haluan tuommoista klassista, vähän retrotyyliä tuoda markkinoille. Joo. Miten se alumiini sitten taipuu noihin muotoihin, mitkä tuossa nyt on? No se on, kato vaan siis se pohja, niin sehän tulee olemaan, vedenalaiset osat on täysin erilaiset. Okay. Eli se on perusplaanaavan pohja. Ja kyljethän tuossa on aika lailla suorat, niin kyllä se siihen taipuu, että ei se ole mikään ongelma. Ja sitten sen tekee firma, joka on niitä tehnyt niin pitkään, että niillä on homma hanskassa kyllä. Mutta ootan sitä kyllä kovasti, se on hauska tuote tulee olemaan, kun se näyttää tolta, mutta sitten se meno on ihan jotain muuta, mihin on totuttu ehkä tuommoisessa veneessä. Eli mennään tuosta tonne Ylisille. Juu. Mä haan avaimet vaan tuosta autosta. Noniin. Eli tästäkö siis kaikki lähti vai? No joo, jos palataan siihen alkuun, niin tää oli se vene, minkä mä tein siellä puuvenekoulussa Ikaalisissa. Aika mahtava. Tai Kihniöllähän se koulu oli. Niin tässä oli se, mitä mulla oli alkuun tavoite, että mä rupean tekemään sitten työkseni. Ja
Mutta en ole vielä päässyt. Ei ole tullut vielä tilauksia. Joskus vielä. Mikäs moottori täällä on varmaan joku? Siellä on Mercruiseri V6-moottori, 4,3 litrainen. Ja Siis ihan uusi ilmeisesti. no joo, kyllä se nyt on tietysti jo käytetty, mutta siis 220 hevosvoimaa ruiskukoneen ja se menee pikkusen vajaa 40 solmua, eli semmoisen 75 kilsaa tunnissa. Okei. Siinä on suorat putket, ei ole mitään äänenvaimentimia, että siinä on vähän meteliä. Pienellä vauhdilla niin ne on aika maltilliset, mutta sitten kaasupohjassa niin ei sitä pärinää jaksa kuunnella. Niin. Mutta ei sillä tosiaan 20 solmua niin menee alle 2500 kierroksen. Että Joo. se menee tosi pintakaasulla sen vauhdin vielä. Mistä tämä nimi tulee, Jolene? Jolene, no se, mistähän se tulee? No se tulee tietysti siitä kappaleesta, että kaikkihan sen biisin tietää ja sitten kun vähän niitä sanoja miettii, niin siitä se jotenkin keksittiin sitten. Tämä oli toissa vuonna Helsingin venemessuilla tuolla Myssi-osastolla esillä, ne kutsutaan sinne, niin silloin tein sisusta verhoilijan kanssa siihen uusiksi. Joo. Mutta tämä on semmoinen niin kuin, tämä on se intohimo vielä niin kuin kaiken muun veneen rakennuksen päälle, että niin kuin näitä on mahtava tehdä. Niin. Mutta se on taas, että kyllä mä nopeammin omakotitalon teen kuin tämmöisen. Että se siinä on niin kuin vähän hidastahan se on. Eli kauan sulla meni, kun sä teit tämän siellä? Tähän meni yli 2000 tuntia. Eikä tämä vieläkään ole ihan valmis, enkä mä halunnut tehdäkään sitä ihan valmiiksi, koska tämä on sitten semmoinen, että jos oikein ressaa, niin sitten aina miettii tätä ja pääsee vähän puuhastelemaan. Mutta ootko sä käynyt kuitenkin ajamassa tällä jo? En ole käynyt tänä kesänä kuin pari kertaa. Niin, sen verran mutta kiire. kuitenkin. On tällä ajettu siis, olikohan 150 tuntia. Joo. Että kyllä tämä on monta kesää ollut niin kuin kesän alusta kesän loppuun vedessä. Joo. Ja tämä on siis lakattu viimeksi, niin onko 9 vuotta sitten. Joo. Eli tälle ei ole tehty sitä mitään sen jälkeen. Et kun tämä on ristiilaminoitu, se on ohuita kerroksia useampia, se on epoksilla liimattu kaikki toisiinsa, niin silloin on saatu se puueläminen minimiin. Ja sitten se on käsitelty vielä epoksilla ja sitten lakattu automaalaamossa 3 kertaa ollut uunissa tämä. Okei. Et siinä on joku, onkohan siinä yhteensä joku 12 kerrosta lakkaa. Niin hyvin se on kestänyt. Ja kyllähän ne näitäkin on maailmalle jo sähköstänyt, että se olisi myös hauska. Ihan täysin tehtävissä, kun tämä on vielä akselivetoinen ja tämä ei todellakaan tarvii montaa hevosvoimaa. Ja sitten taas tämä on pitkä ja kapea akselivetoinen, tämä menee suoraan kaikilla nopeuksilla. Tässä on tosi pieni liukukynnys. Sitä tehoa ei tosiaan paljon tarvitse olla, niin se menee just sinne, mihin se pitää. Mutta näitäkin, kyllä näitä tuun vielä tekemään, että jos vaan asiakkaita löytyy, niin ei muuta kuin hommi. No mikäs tämmöisen about-hinta voisi olla? Ei varmaan ihan... Voisi sanoa, että se on omakotitalon verran. Niin, että jos siihen menee se aikakin, niin... Se on villiveikkaus nyt, että 250 000 Joo. ja siitä ylöspäin. Mulla olisi kuvat tuossa jo seuraavasta olemassa, minkä mä haluaisin tehdä. Okei. Se on aika upea malli. Joo. Se on vähän isompi kuin tämä. Joo. Mutta joo, tästä se niinku käytännössä lähti. Ja sitten jos mennään vielä vähän taaksepäin, niin meidän mökkitiellä oli aikoinaan semmoisen talon pihassa niin vanha semmoinen piirtuvene. Ja tosi huonossa kunnossa. Sitten se kerran hävisi siitä. Sitten mä menin puuvenekouluun. Me käytiin Kotkassa vierailulla, niin se oli siellä kunnostettuna se sama vene. Okei. Niin silloin tuli semmoinen fiilis, että ehkä tässä on jotain, niin ollaan oikealla tiellä ehkä, että miten tämä sama vene voi tulla vastaan. Ja silloin me ruvettiin niin isäni kanssa haaveilemaan tämmöisestä veneestä, kun me nähtiin se piirtovene siellä. Niin. Ja sitten tosiaan jossain vaiheessa menin sinne kouluun ja tein sitten meille tämmöisiä. Joo. Ei ollut rahaa ostaa, niin piti tehdä itse. No mutta tällaiselta näytti nyt täällä Jadeboatsin tehtaalla, vai miksi sä sanot? Mä sanon verstaaksi. Verstaaksi. Moni sanoo pajaaksi, mutta pajaa kuulostaa liian pajalta. Niin, kyllähän tää aika hieno. Verstas, ehkä se liittyy siihen puuvenehistoriaan. Niin. Ja on tosi idyllinen tää ympäristökin tässä. Että varmaan inspiroi tällaiseen puuvenehommaan kyllä tää. Kyllä, todellakin. Mutta hei, kiitos paljon esittelystä ja käykäähän kommentoimassa. Ja jos olette nyt innostunut veneestä, niin Jaakko on vaan yhteyttä, niin täältä lähtee sitten muotit tulille. Kyllä me pystytään kustomoimaan tosi paljon. Joo. Ja isompaa ja pienempää. Ja verkkosivuilta löytyy infot ja sitten Instagramit ja Facebookit.
Käykää kommentoimassa, tykkäämässä ja käykää tilaamassa kanava. Palataan seuraavalla sähköhärpäke-videolla. Moi moi.